Miksi liekki on niin passiivinen? Tästä mä kuulen niin usein, sillä se liekkimatkan vaihe, missä se tapahtuu, kestää yleensä myös kauan. Matkan aikana susta tuntuu usein siltä, ettei liekki tee yhtään mitään. Ei hievahdakaan. Alkuhuuman ja ensimmäisten on-off-vaiheiden jälkeen hän vain elää omaa elämäänsä, aivan kuin mitään erityistä ei olisi tapahtunut. Toisin kuin sinä, hän ei näytä huomaavan, että olisi kohdannut elämänsä suuren rakkauden. Usein lankeatkin varsinkin matkan keskivaiheella tarkkailemaan häntä. Sä odotat, että hän vihdoinkin tekisi tilanteelleen jotain. Että hän huomaisi teidän suhteen erityisyyden. Että hän alkaisi kyseenalaistamaan suhdettaan Eevaan. Tai jos hän on sinkku, hän alkaisi sittenkin toivomaan yhteiselämää rakkaan kumppanin kanssa, siis sinun kanssa. Ja varsinkin, että liekki vihdoinkin seuraisi sydämensä ääntä. Mutta näyttää siltä, ettei mitään tapahdu. Ei yhtään mitään. Kuluu viikkoja, kuukausia, jopa vuosia. Välillä saattaa tuntua siltä, että pieni valonpilkahdus tapahtuukin. Hän tekee jotain uutta, jotain erilaista kuin ennen. Ja sydämesi hypähtää. Kysyt itseltäsi innostuneena, nytkö hän aloittaa muutokset? Mutta sitten kaikki palaakin taas takaisin siihen normiarkeen. Jos mietit usein sun tilannetta ja sä oot siihen tyytymätön, silloin voit olla varma siitä, että ego on vahvasti vielä vallassa. Sillä jos olisit jo aito sinä ja vapautunut egosta, sinulla ei olisi mitään odotuksia häntä kohtaan. Rakastaisit häntä pyyteettömästi ja tietäisit kaiken järjestyvän parhaalla mahdollisella tavalla. Et odottaisi ja tarkkailisi, mitä liekki tekee tai ei tee. Sillä silloin olet hänen yksityisessä odotushuoneessa. Mutta miksi liekki on siis passiivinen? Se johtuu useista eri syistä. Tämä vaihe, missä hän ei näennäisesti tee mitään kehitystä, se saattaa kestää useita vuosiakin, sillä liekin kehitys riippuu aivan siitä, kuinka sinä itse eheydyt. Ja jos vain istut odotushuoneessa tarkkailemassa häntä ja kiinnität huomiosi hänen tekemisiin, mitään ei voi tapahtua, ja tämä jähmettää hänet. Lisäksi on hyvä ymmärtää, ettet yleensä edes voi nähdä muutoksia, sillä nämä tapahtuvat eräällä tapaa kuin kulissien takana. Useimmiten vasta aivan matkan loppuvaiheella voit huomata, kuinka hän saavuttaa tilan, jossa tapahtuu aivan kuin läpimurto. Kaikki se, mitä hän on siihen asti sisimmässään työstänyt, tuntuu tulevan kuin kerralla näkyvillä. On siis aivan turhaa tarkkailla liekkiä, mutta tiedän toisaalta, ettei se ole helppoa. Tämä irtipäästö on sitä vaikeampaa, mitä syvemmät haavat vielä ovat. Ja vasta kun kipeimmät haavat ovat parantuneet, pystyt sen aidosti ilman kipua tekemään, päästämään odotuksistasi irti. Toinen syy, miksi liekki on passiivinen, on se, ettei hän eräällä tapaa tunne pystyvänsä olemaan aktiivinen. Hän ei tiedä, mitä hänen pitäisi tehdä, ja hän pelkää tekevänsä jotain väärin. Että hän tekee itsensä naurettavaksi, tai että hänet torjutaan. Hän on myös epävarma siitä, onko hän sinulle riittävä. Tässä tilanteessa hänen mielestä on paljon helpompi olla tekemättä mitään. Siten hänen ei tarvitse tuntea kaikkia niitä ikäviä tunteita, mitä nämä pohdiskelut hänessä herättäisivät.
Lisäksi liekki usein myös suorastaan kylpee unelmissa, unelmissa, joita hän pitää yllä sinusta. Ne saattavat olla niin vahvoja, että ne tuntuvat siltä aivan kuin ne olisivat melkein totta. Hän rakentaa itselleen haavemaailman, jossa tarpeen mukaan leijuu. Näistä tunteista hän rakentaa unelmiensa kuplan, ja tämä muistuttaa eräällä tapaa aivan kuin henkistä itsetyydytystä. Osa liekeistä ottaakin välillä yhteyttä, jotta he voisivat ruokkia tätä unelmaa, jotta se kupla ei pääsisi puhkeamaan. Osa heistä taas mieluummin pysyttelee vanhoissa unelmissa, jottei vaarantaisi kuplan katoamista. Tänne he pakenevat oman elämänsä arkea. On hyvä ymmärtää, että liekki, joka usein vaikuttaa ulospäin niin vakavalta, pidättyvältä, ehkä jopa itsepäiseltä, hän onkin sisimmältään erittäin romanttinen, vielä enemmän kuin sinä. Sillä teillä on suurena erona se, että sinä näyttäydyt ulospäin romanttisilla toiveilla, mutta sisimmässäsi olet sittenkin usein jopa aivan huomaamattasi pragmaattinen, analysoiva ja kontrolloiva. Kuvittelet olevasi romanttinen, koska sitä niin suuresti toivot. Myös liekin uskomukset vaikuttavat hänen passiivisuuteensa. Hän saattaa esimerkiksi uskoa ehkä vahvasti, ettei saa tehdä mitään ollakseen itse onnellinen. Ymmärrän täysin, että sinusta tuntuu ehkä siltä, että liekki on aivan lamaantunut pelkojensa ja uskomuksiensa kanssa, eikä pääse siitä tilasta ikinä pois. Kaikista mieluiten haluaisit varmasti potkaista häntä, antaa starttiapua, jotta hän vihdoinkin liikahtaisi eteenpäin. Mutta sinulla ei ole mitään oikeutta yrittää tehdä mitään hänen suuntaansa. Se ei ole sinun tehtäväsi. Tähän teemaan voit kuunnella yhden tekemistäni videoista, tarvitseeko liekki starttiapua. Laitan linkin tästä infoboksiin. Matkan myötä, kun egon valta pienenee, sinusta tulee aina lempeämpi, ymmärtäväisempi, malttavaisempi, pitkämielinen. Sinulla ei olekaan enää mitään kiirettä. Kuljet silloin kohti pyyteetöntä rakkautta. Ja liekki saa olla sellainen kuin hän on. Hän kulkee omaa polkuaan omalla tavallaan. Tämä on se tie, jolloin hän voi myös löytää rauhan. Hänen ei enää ole pakko tehdä mitään, jotta sinä olisit onnellinen. Hän voi käyttää niin paljon aikaa kuin hän tarvitsee, kunnes hän on valmis. Tämä sisäisen pakon tunteen katoaminen poistaa sen lamaannuksen. Sillä kaikki voi olla vain tässä ja nyt. Juuri tässä hetkessä et tarvitse mitään muutosta, koska tämä hetki tässä ja nyt sisältää jo kaiken. Ja vain tässä hetkessä on eheytyminen mahdollista, jotta ne uskomukset ja pelot voisivat vapautua. Jos olet kulkenut tätä matkaa jo pidemmän aikaa, useita vuosia, eikä mikään ole tuntunut muuttuvan. Pohdi silloin, olisitko ehkä sittenkin valmis ottamaan minulta tukea vastaan. Pelkkä videoiden kuuntelu ei ole ratkaisu, vaikka se antaakin sinulle uusia oivalluksia. Niin useat ajattelevat pärjäävänsä itse, ja aivan huomaamatta vuodet vierivät eteenpäin. Tule vihdoinkin pois sieltä odotushuoneesta, jossa odotat rakkautta ihan turhaan. Tuen sinua mielelläni ja autan löytämään kaiken sen, mikä rakkauttasi vielä pidättelee. Yhteystiedot sä löydät videon alla olevasta infoboksista ja mun kotisivuilta.
ehkä me jutellaan jo pian. Tiesitkö jo muuten, että lähetän joka viikko kaksoisliekki maailmasta postia? Tule mukaan tähän sisäpiiriin. Tuosta samaisesta infoboksista löydät tiedot myös tähän. Ja kiitos tuhannesti, kun kuuntelit loppuun saakka. Näytäthän, jos pidit aiheesta ja kun tilaat mun kanavan, et missaa yhtään uutta videota. Palaillaan. Hei hei!